Terve! Monella meistä arki on kovin kiireistä. Aikaa on vähän, joka paikkaan pitäisi ehtiä. Työt, perhe, harrastukset. Tässä vielä monille kovin tuttuja tilanteita. Liian tuttuja. Haluaisin kertoa sinulle palvelusta, joka helpottaa arkeasi ja säästää aikaasi. Olet ehkä kuullut, että työpaikallasi on pesulapalvelu. Kyllä vaan. Exclusive Wear Servicein pesulapalvelulla on jo lähes 20 vuoden kokemus asiakkaidensa arjen helpottamisesta. Kun tulet töihin, käväisy palvelupisteessä ja jätä vaatteet pesuun. Palvelupisteestä löydät paperipussit ja lähetteet sekä ohjeet. Täytä lähete, ota päällimmäinen kappale itselle ja laita 2 alinta kopiota paperipussiin vaatteiden kanssa. Näin nopeaa oli palvelun käyttö. Vaatteet lähtevät pesuun automaattisesti yrityksenne palvelupäivänä ja palaavat pesusta seuraavan viikon palvelupäivänä. Näin säästät paljon omaa aikaasi. Annamme tyytyväisyystakuun. Noudatamme tiukasti alan toimitusehtoja ja olemme tunnettu laadustamme. Laskun saat haluamaasi osoitteeseen. Annamme reilusti maksuaikaa. Hintatasomme on varmasti positiivinen yllätys myös sinulle. Käyttäjämme saavat kuukausittain tarjouskirjeemme. Tarjouksista hyötyy koko perhe. Hinnastomme ja tarjoukset löytyvät kotisivuiltamme. Hei, muista, että EVS:n ompelijat korjaavat vaatteet, lyhentävät housut, vaihtavat vetoketjut ja suutarimme korjaa kenkäsi. Mitä jos hemmottelet itseäsi välillä mankeloiduilla lakanoilla? Tai anna kuljetuspalvelumme hakea matot ja verhot pesuun suoraan kotiosoitteestasi. Lopuksi kerron sinulle, miten löydät yrityksenne palvelupisteen ja mikä on palvelupäivänne. Paina tuota linkkiä ja lähetämme sinulle palvelupisteen sijainnin ja palvelupäivän. Ja jos olet ensi kertaa käyttämässä palveluamme, saat tuntuvan alennuksen ensimmäisestä laskustasi. Tervetuloa käyttämään palveluitamme.